Sakki-areenalle ja käydään läpi lyhyesti täällä, miten järjestetään pikapeliturnaus Round Robin systeemillä. Eli tässä ensimmäisenä otetaan esille se, että pelaajia on parillinen määrä. Ja tässä on esillä meillä semmoinen esimerkkitilanne, että olisi 8 pelaajaa. Ja tässä näkyy, että tässä on 1, 2, 3, 4 pöytää. Ja tässä näkyy ne parit, mitkä on tullut, mutta miten se tapahtuu ja miten siitä edetään, niin käydään läpi tässä. Ja tässä on semmoinen tilanne, että tähän vasemmanpuolimmaiseen pöytään, siihen laitetaan aina pelaaja numero 1. Ja pelaajan numero 1:llä on valkeet, ja sen jälkeen jokainen lauta on menee vaihtovärein, eli tässä kun on valkea, niin tuossa on musta ja valkea ja musta. Eli pöydät vaihtaa värinsä. Ensimmäisenä, kun me laitetaan paikalle tämä numero 1, niin sen jälkeen me laitetaan, tämä tuli siis valkeille nappuloille, niin seuraavaksi numero 2 pelaaja laitetaan seuraavalle valkeelle, eli tosiaan yksi pöytä aina väliin. Ja sen jälkeen 2:n jälkeen sijoitetaan pelaaja numero 3, taas jää yksi pöytä väliin ja hän tulee tänne kohtaan. Eli tässä mennään vastapäivään näiden numeroiden kerran. Ja 3:n jälkeen jätetään taas yksi väliin ja täällä on 4:lla jälleen valkea. Eli 1, 2, 3, 4. Jokaisella näillä on valkeet ja todellakin hypättiin aina yksi ylitse. Sen jälkeen tämä loppuu niin kuin valkeet, niin aloitetaan kierros uudestaan, eli mennään tähän 1:n ja 2:n välillä olevaan tyhjään paikkaan ja siihen sijoitetaan pelaaja numero 5, joka oli täällä 4:n jälkeen. Jälleen hän on pelaa tietenkin musta. Ja sen jälkeen jätetään yksi väliin ja tulee 6. pelaaja. Taas jätetään yksi väliin, tulee 7. Sijoittamaton numero. Ja sen jälkeen tulee 4, hypätään yli ja tulee 8. Ja näin me saadaan tämän ensimmäisen kierroksen parit hoidettua. Tässä näin, kun me muistetaan, että me hoidetaan tämä sijoittelu näin vastapäin. Mutta sitten, kun tämä kerrotaan pelaajille, että miten tämä homma etenee, niin siinä on sellainen asia, että tämä pelaaja numero 8, se joka on niin kuin viimeisenä listassa, se pysyy paikallaan tässä parillisessa kuvussa. Tämä pysyy aina paikallaan koko kisan ajan. Ja se kääntää joka kerta lautaa. Muutoin... Kaikki muut liikkuu ja ne liikkuu myötäpäivään. Elikkä tämä kaveri 1, niin pelattua ekan pelin, koska tämä pysyy paikalla, se menee tuonne nelkun paikalle. Ja nelkku siirtyy tuonne 7 paikalle ja esimerkiksi 1 pelaa kakkoskierroksella 2:sta vastaan, koska tämä tulee tätä kautta. Ja 3. tietenkin siirtyy tänne 6:ksi. Ja se on se juttu, että pitää muistaa tämä, että tämä viimeisenä listassa oleva kaveri niin pysyy paikallaan ja sitten kääntää lautaa ja täältä siirrytään sitten tuohon. Ja tietenkin sitten jos ajatellaan, miten ohjeistaa pelaaja, on tietenkin se, että kun se on liikutaan, vasemmalla istuva. Niin, seuraa vasemmalla puolella istuvan niin, perässä. Niin. Ja toivotaan, että se tietää, mihin se on menossa. Joo. Ja mielenkiintoinen yksityiskohta on se, että jos sä haluat nopeasti tarkistaa, sulla on isompi lista, sulla on enemmän kuin 8 pelaajaa, niin tässä kun katot, niin näiden pelaajien nämä numerot, kun laskee yhteen, tästä tulee 9, 9, 9, 9. Summa on aina sama. Summa on 9, ja tässä on 8 pelaajaa, se on aina N+1. On näiden summa. Tässä alussa. Jos meillä on tässä alussa, tai ekalla kierroksella vaan, se koskee vain ekaa kierrosta. Jos meillä on 10 pelaajaa, niin silloin tästä tulee sitten 11, kun ne laskee. Että siellä voi jossain kohtaa, niin kun olen laittanut parit, niin katsoa sieltä jonkun randomin, että menikö oikein. Ja tässä tämä kuvio on, ja tietenkin kun ensimmäisellä kerralla sen tekee, niin tekee huolellisesti, että se lähtee menemään mukavasti. Ja sitten kun tämä on oikein, niin, ja pelaajat laittaa niitä
tuloksia sinne ruudukkoon, niin taulukkoon, niin nämä tulee sille mukavasti järjestykseen ja näkee, että turnaus menee oikein tai on ne pisteet on laitettu oikeisiin paikkoihin. Tämä on nyt siis tämä järjestelmä, jos meillä on parillinen määrä pelaajia. Mutta entä jos on pariton määrä pelaajia? Mitäs sitten? Niin, tämä on yleisin systeemi, mitä käytetään, on semmoinen, että tota noin, me tavallaan, jos meillä on 7 pelaajaa, niin me laitetaan ne ihan samalla lailla kuin nyt. Meillä vaan ei ole tätä 8 pelaajaa. Josta seuraa, että se josta seuraa se, että ykkönen huilaa, kyllä. Me laitetaan ihan samaan asentoon, kun laitetaan, kun me 7 pelaajaa, me laitetaan niin kuin yksi liikaa sen. Tai ainakin ajatustasossa. Tämä on joka tapauksessa jäätymies. Eli nyt ykkösellä on ekalla kiekalla huima. Ja tota, tietenkin ykkönen siirtyy kakkoskierroksella pelaamaan tänne. Ja viitonen siirtyy, vapaalle. Kyllä. Eli ihan samalla lailla kiertävä systeemi. Joo. Tässä tämä on lyhykäisyydessään. Tota, mun mielestä tässä ei kauheasti mitään muuta ole. Ja se, niin se pätee ikään kuin pelaajien lukumäärästä riippumatta. Joo, siis systematiikka. Kyllä. Eli tässä on esitetty nyt vain 8 pelaajalla tämä. Tämä Villalla on riippuvainen pelaajamäärä, mutta tietenkin sitten siinä tulee pikkusen vaikeusasteita lisää, jos meillä on esimerkiksi sellainen, että tämä pötkö tavallaan, mikä nämä pöydät on, jos se kiemurtelee jotenkin siellä tilassa, niin silloin meidän pitää ottaa huomioon aina, että tota noin, niin pystytään niin kuin hahmottaa, että kuka menee minne. Joo, tämä on helppo. Molempien pöytien niin. Päädyt on hyvä olla auki. Niin, tämä on helppo, kun se menee tässä niin kuin peräperään ja ei ole paljon pöytiä, mutta jossain sokkeloisessa tilassa, niin siinä saa olla tarkkana, että mikä se, mistä pöydältä mennään minnekin. Olen joskus ollut sellaisessa tilanteessa, mutta mä olen aina päättänyt, kenen selkää minä selkään. No niin, kyllä. Mullakaan ymmärrys ei ollut aikaisemmin kovin kummonen tästä asiasta, olen niin kuin vaan kysynyt, että missä mun peli on, mutta tämä nyt tuli selvitettyä, niin toivottavasti tässä on jollekin muullekin apua, että näin tämä meni. Kiitoksia ja näkemiin.